tervetuloa kirkkoon viettämään sanan Jumalan palvelusta. Palvelukseen alkuosassa tunnustamme syntimme yhden äänen ja sinä. Käytämme rukousta numero 705, sieltä virsikirjan viiden osasta. Kanttorina Hanna-Leena Toivola, musiikissa avustaa Jouko Kuikka. Tämä palvelus myös videoidaan nettiin ja tämä video hoitaa Markus Monteen kartano ja minä Sari Herä johdan tämän palveluksen. Pyhä Jumala, siunatkoon palveluksen. Käytä niitä.
lahjojen käyttämisen esteenä tai hidasteena. Elämämme on muutoinkin vajavaista. Me teemme syntiä ajatuksen ja sanon teon laiminlyönnin. Mutta saamme tuoda Jumalan eteen kaiken sen syyllisyyden ja kaiken ahdistuksen, jota syyllisyyden tuntuu meidän sydämelle tuo. Ja Jumala on luvannut meidän armahtaa. Saamme turvautua vapahtajan ja sovitustyöhön ja tunnustaa syyllinen yhteen. Armollinen Jumala, tunnustan edessäsi, että synti on sitonut minut, eikä kykene vapauttamaan itseäni. Olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja torjunut käskyisi silmauksen. Sinä näet kaiken päällä sen, mitä itse en näe. Armahda minua, poikasi Jeesus Kristuksen tähden. Raamatun sana vakuuttaa, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa, Jeesuksessa. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnin anteeksi. Isäni, pojani, pyhän hengen. Elämämme, omaisuutemme
Sinulle meidän on tehtävä tili kaikesta, mitä olemme saaneet. Auta meitä olemaan luotettavia palvelijoita, vähässä uskollisia. Varjelle ettemme tuhlaisi, ettemme käyttäisi väärin antamiasi lahjoja. Kiitos siitä, että sinä osoitat, mikä on paikkamme ja vastuumme. Anna meille toivo, että kutsut meidän kerran taivaan ilmiin. Näin rukoilemme Herramme Jeesuksen. Thank you.
mukaan luvusta 25. Jeesus sanoi, silloin on käynyt näin. Mies oli muuttamassa pois maasta. Hän kutsui puheilleen palvelijat ja uskoi koko omaisuutensa heidän hoitoonsa. Yhdelle hän antoi 5 talenttia hopeaa, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykyjensä mukaan. Sitten hän muutti maasta. Se, joka oli saanut 5 talenttia, ryhtyi heti toimeen. Hän kävi niillä kauppaa ja antoi voittoa toiset 5 talenttia. Samoin se, joka oli saanut 2 talenttia, voitti toiset 2. Mutta se, joka oli saanut vain 1 talentin, kaivoi maahan kuopan ja kätki sinne isänsä rahaa. Pitkän ajan kuluttua isä palasi ja vaati palvelijoilta tilityksen. Se, joka oli saanut 5 talenttia, toi toiset 5 niiden lisäksi ja sanoi, Herra, sinä annoit minulle 5 talenttia, kuten näet, olen hankkinut voittoa toiset 5. Isäntä sanoi hänelle, hyvin tehty, olet hyvä ja luotettava palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon hallinnaksi. Tule Herrasi, ilon Jumalaan. Myös se, joka oli saanut 2 talenttia, tuli ja sanoi, Herra, sinä annat minulle 2 talenttia. Kuten näet, olen hankkinut voittoa toiset 2. Isäntä sanoi hänelle, hyvin tehty, olet hyvä ja luotettava palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Tule Herrasi, ilon Jumalaan. Viimeksi tuli se palvelija, joka oli saanut vain 1 talentin ja sanoi, Herra, minä tiesin, että sinä olet ankara mies. Sinä leikkaat sieltä, minne et ole kyllännyt, ja kokoat sieltä, minne et ole sieltä viskannut. Minä pelkäsin ja kaivoin talenttisi maahan. Tässä on omasi. Isäni vastasi hänelle. Sinä kelvoton ja laiska palvelija. Sinä tiesit, että minä leikkaan sieltä, minne en ole kylvänyt. Ja kokoan sieltä, minne en ole sieltä viskannut. Silloinhan sinun olisi pitänyt viedä minun rahani pankkiin, niin että olisin palatessani saanut omani takaisin korkoineen. Ottakaa pois hänen talenttinsa ja antakaa se sille, jolla on 10 talenttia. Jokaiselle, jolla on, annetaan, ja hän on saanut 1 kymmin, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mitä hänellä on. Heittäkää tuon kelvoton palvelija ulos pimeyteen. Siellä itketään ja kiristetään hampaita. Tunnistamme
ja tiedostamme olevamme. Annammeko me niille arvoa? Ja käytämmekö me niitä oikein? Oman kokemukseni mukaan meillä on aika paljon taipumuksia vähätellä talenttejamme. Emme aina välttämättä edes niitä tunnista. Ja saatamme pitää niitä piilossa, kaivaa ne maahan, niin kuin palvelija teki yhdelle talentille. Liittyyköhän se tähän suomalaiseen vaatimattomuusajatteluun, ettei itseään ja talentteja saa millään tavoin pitää esillä, ettei vaan saa ylpeä leimaa. Meillä tämä ajattelu on varmaan ehkä mennyt jo hivenen liian pitkälle. Kyllähän pieni lapsi vielä osaa ihakoida ja esimerkiksi ylpeästi esitellä rakentamansa leikotornia vanhemmilleen. Mutta jossain vaiheessa tämä ilo tukahtuu tai se tukahdutetaan. Pelkäämmekö me pohjimmiltamme tuomitsevaa lausahdusta, että mikä sinä olet olemassa? Ehkäpä joku onkin poljettu maahan sanomalla, että et sinä ole mitään eikä sinusta tule mitään. Talentit voivat toki olla paljon muutakin kuin taitoja. Ne voivat olla melkeinpä mitä tahansa sellaista, mikä tuo arvoa ja merkitystä ja samalla myös kasvua elämään. Se voi olla esimerkiksi työ, perhe, omaiset tai vaikka perinnön hoitamista. Talentteja on ihan turha lähteä vertailemaan tai arvottamaan keskenään muiden kanssa. Jokaiselle meille on annettu ne omat talentit käytettäväksi, olivatpa ne aineellisia tai aineettomia. Sitten on myöskin olemassa näitä yhteisiä talentteja, jotka edellyttävät siten yhteisvastuuta. Jumalan sana velvoittaa meitä kristittyjä eritoten huolehtimaan lähimmäisistämme niistä, joilla menee heikoin. Helpostihan me sysäämme vastuun yhteiskunnalle. Niistä kaukaisemmista lähimmäisistä, sotien ja nälän hädänkin riivaamista ihmisistä saatamme ajatella hyvin välinpitämättömästi. Ajatella, että onhan meillä omiakin huolehdittavia, että mitäpä sitä syytämään rahaa maailmalle. Me olemme sokeutuneet sille, että meillä on tämän maailman mittapuussa verraten erittäinkin hyvä tilanne. Meille on paljon annettu ja siksi meillä on paljon myös vastuuta. Meillä olisi varaa auttaa, jos olisi tahtoa. Mutta itsekäs luonnollinen varaa vastaan. Yhteistä talenttia meille on varmasti tämä korvaamaton maapallo, ilmasto, luomakunta. Ne ovat elämämme pohja ja luovat elämämme edellytykset, joista erityisesti pitäisi huolta pitää yhdessä. Jokainen kortensa kekoon pistää. Samoin tämä edelleen meitä ihmisiä uhkaava koronavirus on pakottanut meidät sen tosiasian eteen, että viruksen torjumiseksi ja lopulta toivon mukaan sen taltuttamiseksi tarvitaan yhteisiä onnistuksia ja erikäteen heikommassa asemassa olevien suojelujen tukemista. Tämän päivän aihe uskollisuus Jumalan lahjojen hoitamisessa on tarpeellinen muistutus meille siitä, että miten paljon me todella olemme saaneet ja miten eri tavoin Jumala on meitä siunannut. Kiitollisuus siitä olkoon päällimmäinen tunne ja nostakoon meidän
kaiken asian potentiaali on, mikä meillä kummakin on olemassa. Me olemme monella tapaa heikkoja ihmisiä. Itsekin tunnistan sen, että tahtoisin käyttää lahjojani paljon enemmän kuin mihin kuitenkaan kyllä. Ja me olemme varmasti myös aika helposti syyllistyviä, jos me emme tee paljon ja kaikkea. Olemmehan kasvaneet suorittamista korostavassa ja arvostavassa yhteiskunnassa. Mutta ei jatkuva tiukka suorituskeskeinen toiminta lahjojen optimaaliseksi hyödyntämiseksi välttämättä ole hyväksi, vaan voi kuormittaa, kuluttaa ja uuvuttaakin ihmistä tarpeettomasti. Joskus voi vielä ennenaikaisesti hautaakin. Meidän ihmisten elämäntilanteet ja jaksaminen vaihtelevat myös. On siksi kuunneltava itseään herkin korvin ja sydämin. Mitkä ovat talenttini? Ja samalla miettii sitä, että mitkä ovat resurssini, voimavarani. Päivän aihe ja teksti saattavat tuntua aika vaativilta. Sen tähden on tarpeen tuoda tämän päivän opetuksen rinnalle myös se kaikkein suurin lahja ja talentti, mitä me olemme saaneet. Se on Jumalan armo Kristuksessa. Ei Jumala meitä tarvitse piistata olemaan koko ajan paras versio itsestämme. Kyllähän meidän tuntee ja tietää. Sanohan Jeesus itse, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien kuuluttavat. Minä annan teille levon. Minä annan teille levon. Todellinen levo löytyy Jeesuksen armon suojista. Siellä voi lepuutella kuin lapsi vanhempansa käsivarsilla ilman vaatimuksia, vain vastaanottaa rakkautta ja hyväksyntää. Kuinka tiivistäisin tämän päivän sanan kehotukseksi? Kiitän Jumalaa elämän lahjoista. Pyrin käyttämään lahjojasi viisaasti, mutta muista myös ladata akkuja, koska kukaan ei ole kone. Nousemme nyt tunnustamaan yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herramme, joka sisi pyhästä hengestä, syntyi Jeesus Mariasta, kärsi kohtuus Pilatuksen aikana, ristiin naulattiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonella, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamiseen, ruumiin ylös nousemaan. Ja kun elämme vielä tätä poikkeusaikaa, niin kolehtia ei kerätä nyt kolehtiviikon aikana, vaan se kerätään sitten, tai sen voi jättää sen uhrilahjan tuolla kirkon eteisessä olevaan kolehtihaaviin. Mutta kerron kuitenkin nyt, että mihin se kolehti sitten ohjataan. Eli koulutus, seurakunta ja diakonia työhön etelä-sudanilaisten pakolaisten keskuudessa Ugandassa Suomen luterilaisen evankeliumin yhdistyksen kautta. Ja Jumala silmakoon antamasi lahja. Nyt sitten veisaamme virren 9.
Seurakunnalle ilmoitetaan, että avioliitto on ollut vihitty, Santeri Sebastian puoliväli ja Maria Josefina Hagner. Olemme myös saaneet muistutuksen elämämme katoavaisuudesta, kun keskuudestamme kutsun ajasta iäisyyteen on saanut Paavo Kalevi Järvinen 91 vuoden iässä. Kuulen, kun rukoilemme vielä yhdessä. Isä.
Thank you.
kosteleihin.